ja rajua taistelua, mutta kiekko ei pysy suomalaispelaajien lavassa. Ja sitten hieno avaus Ruotsilta pystyyn, ja siinä on ruotsalaistilanne. Tekeekö Ruotsi avausmaali? Tekee. Anlui Sedstrand pääsee karkuun ja ohittaa Tuula Puputin. Oikeastaan ensimmäinen ruotsalaistilanne ajassa 9.39. Hienolla pystysyötöllä Ruotsi avaa tilanteen ja menee myöskin saman tien 1-0 johtoon. Ja sinne vetopaikkaan jättää taitavasti Vaarakalliolle. Ja Vaarakallio kuittaa heti seuraavasta hyökkäyksestä. Todella komea maali. 9.49 pelattu. Ja Suomi, eli 10 sekuntia ainoastaan, ja Suomi tasoittaa yhteen Petra Vaarakallio maalintekijänä. Siinä komeasti Katja Lehto pelaa itsensä vapaaseen paikkaan, syöttää Vaarakalliolle, ja tämä nostaa upeasti aivan sinne maalin kattoon. Vain 10 sekuntia ennätti Ruotsi nauttia johtoasemastaan, kun tämä tulee. Näette, kuinka Lehto jättää hienosti siinä, ja nimenomaan äskeisen maalin syöttäjää siinä viedään. Monson, puolustaja Monson, on pahasti myöhässä, kun Vaarakallio pistää varmasti yhteen. Petra Vaarakallio, hänkin tekee turnauksessa jo kolmannen maalinsa ja tehopisteet yhteensä 7. Siinä näkyy muun muassa suuri ero näiden joukkojen välillä. Ja sieltä lähtee Hännisen hirmuveto ja jälleen menee maaliin. Kyllä on kova, on se hurja veto. Hänninen ja Maskia hän odottaa sinne ja Hänninen vetää komeasti alakulmaan. Kyllä se Maskin odottaminen kannattaa. Kyllä se niin kovaa tulee se laukaus, että vaikka Göteson todennäköisesti näki kyllä mistä kuti tulee, niin eihän mitään ennätä tehdä. Tisko maalin edessä Hänninen, nyt olisi Lehto aivan vapaana ja Lehto on päässyt muutaman kerran tästä tykittämään nyt Hänninen ja hyvä tilanne Suomella ja Fisko maalilla ja maali siitä tulee myöskin. Näin jälleen tämä ylivoimakuvio toimii ja jälleen tulee siihen Kruksille avoimeen paikkaan kiekko ja Kruks tekee maalin. Kyllä nyt Suomi kyllä alkaa löylyttää Ruotsia oikein olan takaa. Kovaa puhuria ruotsalaispäädyssä, terävästi ja nopeasti aloitukset suoraan Sari Kruks siirtää kiekon maaliin. Ja nyt Selin ja puolustuksesta nouseva pelaaja tekee jälleen maalin. Onko se nyt sitten Luomajoki, joka lopulta sinne tulee? Susanne Seeder. Ja ensimmäinen paikka tulee ja siitä tulee myöskin ensimmäinen maali. Kyllä nyt tässä juuri näkee sen, että ei Lotta Göteson ole oikein minkäänlaisessa iskussa enää. Ja suomalaiset ovat sitten hakemassa sitä, mitä yleisökin haluaa. Eli mitalia, kun Reima tulee ja harhauttaa varmasti Götesonin ja tekee jälleen maalin. Eikö siinä vielä suomalaispelaaja laukaista ehtii kohti maalia. Ottelu on päättynyt. Suomi ottaa omassa turnauksessaan M-pronssia kaatamalla Ruotsin puhtaasti ja komeasti 8-2. Suomen joukkue tuulettaa tällä hetkellä täällä lähes hallin täyteiselle yleisölle. Ja varmasti tämä joukkue ansaitsee komeat aplodit. Se on pelannut hienon turnauksen ja näyttänyt, että suomalainen jääkiekko on mennyt taas ison askeleen eteenpäin.